Oikein hyvää kellonaikaa, rakkaat Ysäri-ystävät. Tervetuloa tämän viikon vähän tällaiseen raaempaan vlogiin. Tämän viikon ehdottomasti isoin juttu tulee postilaatikko-osiossa, johon hyppäämme nyt. Kas näin, pienen säädön päätteeksi. Tämän viikon postipaketti tulee niinkin kaukaa kuin Ylitorniosta. Ja tämän postipaketin mielenkiintoisuus on siinä, että minä en ole tilannut tätä, vaan sen on meille lähettänyt näin päin ehkä kortti. Tämän postipaketin on meille lähettänyt terveiset Taustahemmolta ja Oi Babyltä. Ensinnäkin kiitokset Taustahemmolle ja Oi Babylle. Kiitos tosi paljon. Ja nyt kaikki katsomme, mitä sieltä paketista, suunnattoman valtavan suuresta paketista löytyikään. Mä oon näitä hieman järjestellyt. On pitkäsoittoja, sinkkuja ja sitten kaikkea muuta siltä väliltä. Lähdetään tästä. Anssi Kelan Nummela pitkäsoitto. Näitä on siis tosi paljon, mennään tosi nopeasti läpi. Tää on yksi suosikeistani Ysäriltä ja tää oli itse asiassa mun yhdellä listalla jo. Tää on Red Hot Chili Peppersien One Hot Minute pitkäsoitto. Gimmelin lentoon pitkäsoitto. Pahoitteluni valosta, jota on tällä kertaa paljon, mikä tekee tästä kuvaamisesta hieman hankalaa. Solid Harmony. Solid Harmony. Ja sitten on muutama mielenkiintoinen Bob Marley. Itse asiassa ne on kokoelmia Volume 1, Volume 2, Volume 3, Volume 4. The Collection. Näin ehkä me tonne Ysäri-jatkojen levystöön, mutta ei se mitään. Mennään seuraaviin levyihin. Kelly Osbourne, Papa Don't Preach. Jos ette tiedä tätä, niin tää on mahtava versio. Weezer, Island in the Sun. Sinkku U2 Electrical. Mä en muista, tää ei ole ihan Ysäri, se on 2002. Enpä sano tästä sen enempää muuta kuin tissit. Enkä sano tästäkään yhtään sen enempää muuta kuin että Queen for the win. Akis Hirkesalon Toijalan takana. Ja sitten lähdetään Jyystä-linjalle Vengaboysien We Are Going to Ibiza. Sinkku Maxi itse asiassa, josta löytyy tämänlaisia juttuja. Hit Radio Mix, DJ Peran Remix, Clubhead Remix, mikä on tosi hyvä. Ja The Venga Beat, taisi olla eri biisi. Tässä on jonkun DJin aiemmin omistama Wickfieldin Gimme Gimme Maxi, jossa on 6 remixiä. Semmareitten Muistatko levy. Tääkin taitaa olla 2002. Yeah. Jonne 197 lukee siinä levyn kanssa. Tää on Interactive Sun Always Shines on TV. Sinkku, vai onkohan EP? Mitä näitä nyt on? Miten nämä lasketaan? Tää on mahtava. Herbien Right Type of Mood. Maxi, josta löytyy 5 kappaletta remiksejä. Ups. R.E.M. Electrolyte. Niitä on vaikea saada kuvaan. Vanilla Ice. Play that funky music. No idea whatsoever.
Tässä lukee David Charvet Leap of Faith. Tää näyttää joltain Hollywood-näyttelijältä. Tässä on kovatempasta jyystöä Janne 4597 139 tempolla mennään. U96 Seven Wonders. Maxi. Sitten miettikää jengi, miettikää mikä pino jo tässä vaiheessa. Jatketaan näillä mielenkiintoisilla kokoelmilla. Dynamite Dance. Näitä on niin paljon, että ei lähdetä tämän tarkempaa näitä katsomaan. I'm a Raver. Grand Prix. Smurfit tanssihitit. Tää taitaa olla, kyllä, tää on Vol 1. Täällä on mielenkiintoisia. Nämä on ne parhaimmat smurfit, kun nämä on ne, mitkä tehtiin ekana. Että näin. Techno and Dance. Onkohan tarkoittaako tähän kolmosta vai onkohan se? Ei mitään käsitystä. Mr. Music Hits Volume 2. Tää on kova. Tää on tosi kova. MI2. Tää on, onkohan 99 2000 lukee tuossa. Ai. Ragga Groove, Ragga Jungle Dance Hits kokoelma. Sitten mennään tällaiselle vähän kyseenalaiselle linjalle. Barcelona Gold. Tääkin on DJ Anden aikaisemmin omistama kokoelma, mistä löytyy 16 biisiä. Ja sitten ZZ Top Greatest Hits. Tää oli muuten väärässä pinkassa, mutta tää oli JJ Toppia. Jumalation. Ei mennä nyt osua, mutta 2 euron kokoelma. Vielä kerran. Taustahemmoja Oh Baby. No Oh Baby, mitä näitä nyt on? Olen haltioissani ja älyttömän kiitollinen uskomattoman hienosta levylahituksesta. Kiitti tosi paljon. Nämä näytti siltä, että niitä on vissiin kaiveltu jostain kirppareilta, kuten itsekin teen. Eihän näitä ysärilevyjä paljon muualta löydä netistä, just sieltä diskoksista. Kiitos tosi paljon tästä ja te kaikki muut. Jos teillä on autotallin perukoilla tai jossain muualla kätkössä ysärilevyjä, jotka ei ole käytössä ja haluatte niistä eroon, lähettäkää meitsille, niin ne pääsee tonne ysärijatkojen toivelistalle ja kaikkien käyttöön joka viikko soittoon hyvään tarkoitukseen kaikille ysärijatkolaisille. Kiitos ihan älyttömästi tämän viikon levypaketista. Mahtavaa. Nyt kun kerran lähdettiin, niin höpötetään vielä vähän lisää samaan hengenvetoon. Ensinnäkin näistä tavoitteista ja sen sellaisista. Tuossa jossain vaiheessa johonkin foorumille sanoin, että se matka on paljon tärkeämpää kuin ne päämäärät, mutta musta on tosi tärkeää, että niitä päämääriäkin on. Ja tää on yksi, mitä mä oon toitottanut sekä ysärijatkoilla että Facebookissa, että joka paikassa on se. Yksi tärkeä luku, se, että me saadaan meidän Facebook-yhteisöä kasvatettua joka viikko, ja se on mulle se tosi paljon eteenpäin viemä voima, että me saadaan sitä ihan mahtavalla tavalla kasvatettua joka viikko. Se on pitkälle teidän ansiota. Mä yritän itse keksiä siihen uusia jekkuja alituisesti, mutta se on ei ehkä niin helppoa kuin se, että kaikki te rakkaat uudet, jotka olette löytänyt paikalle, kerrotte kavereillenne ja ne taas kertoo kavereille ja näin päin pois. Tälleen me ollaan päästy tähänkin asti ja tää on ollut ihan järkyttävän hienoa olla teidän kanssa ja etenkin viime perjantaina oli taas semmonen meininki, että oksat pois, ihan mahtavaa. Ja sen kaltaisten
lähetysten takia mäkin jaksan tätä duunailla joka viikko. Ja jatkossa vähän lisää tavoitteita, tai ei niinkään tavoitteita, vaan niin kuin tulevasta. Ensinnäkin mainitsin jo viimeksi, niin nyt syksyllä loppukesästä alkaa toivottavasti löytymään vähän lisää keikkoja. Sellaisia keikkoja, jotka ei ole pelkästään netissä, vaan ollaan paikan päällä livenä ties missä. Niistä toivottavasti hyvinkin pian vähän lisää. Ja toinen juttu, mihin mä haluan panostaa vähän enemmän, on ensinnäkin musiikki. Tehdään enemmän mixtapeja ja ylipäätään musisoida vähän enemmän. Sitten toisekseen tämä YouTube-sisältö ja sitten myös kaikenlainen muu touhu, että ei kävisi ihan yksitoikkoiseksi, mutta erityisesti YouTubessa niin haluaisin vähän lisää meininkiä. Sitten on blogikin olemassa, joka on välillä jäänyt vähän vähemmälle huomiolle, koetetaan päästä niissä vähän eteenpäin. Tärkeä juttu, minkä mä oon välillä meinannut unohtaa, on se, että meillä pitää olla hauskaa. Yritetään keksiä hauskaa tekemistä ja se, että tämä koko touhu pysyisi hauskana, se on tosi tärkeää. Tämä ei ole mikään vakava eikä liian vakavasti tuotettu touhu. Tässä tämän viikon höpinät. Mä halusin tehdä tämän tälleen hyvin erilaisella tavalla, jotta saadaan tämä julki ilman, että mun tarvitsee stressata siitä ilman, että se taas venyy ja vanuu. Kiitos tämän viikon hässäköistä vielä jälleen kerran. Kiitos Taustahemmolle ja Oi Babylle. Ootte mahtavia. Perjantaina viimeistään nähdään ja kuullaan taas. Moi moi. Kuten aina, kiitos vahtaamisesta ja jos olet YouTubittäjä, niin tilaa ihmeessä DJ Unisen YouTube-kanava. Kiitti, moi!